saarna taas vähän. Yksi kirotuimpia asioita, mitä, mitä tota, semmoinen niinku asentajan työpäivään niinku saattoi saatto olla, oli se, että sul tuodaan auto, mikä, minkä, joku hihna vinkuu tai jotain, ja sit kun sä istahdat sinne autoon, niin sä näet siellä jossain matkustajan jalkatilasta ja ovilokerosta jossain niin tämän näköisen purkin. Tota, mä en ymmärrä, minkä takia siinä on auton kuvatossa. Tätä ei saisi myydä kellekään ihmiselle, joka ei pysty todistamaan, että hän omistaa semmoisen jonkun puurakenteisen traktorin perässä vedettävän niin 40-50-luvun viljapuimurin. Tai jonkun muun tämmöisen niin kuin, semmoisella niin kuin kankaisella voimahihnalla niin kuin pyöritettävän vehkeen tämä ei kuulu auton apulaitehihnastoon missään olosuhteissa tämä kyseinen tatina. Sillä ei korjata mitään vikaa, eikä sillä ennalta ehkäistä yhtään mitään. Tota, tämä, tämä on niinku semmoista, että, että se on aivan sama käyttääksä tämän käyttöohjeen mukaan, mikä tämä lukee. Että, ja siinä heti sanotaan että tuossa käyttöohjeessa se yksi tämän kamalimpia asioita, eli veden kestävä ja, ja tota, suiskuta hihnan kitkapuolelle. Mitä se sitten tarkoittaa? Mun mielestä siellä on kitkaa vähän joka puolella. Mutta tota, tämä on aivan järkyttävää kamaa. Siis, siis tota, jos tuotiin semmoinen auto, missä näki, että siellä oli tämä purkki, ja sitten vielä, että sen näki, että sitä oli käytetty sieltä, mitä ei kyllä voinut niinku olla näkemättä sieltä yleensä niin mä automaattisesti sinne työmääräyksen kommenttikohta niin sarakkeeseen kirjoitin tietokoneella, että asiakas käyttänyt hihina spreitä oma toimisti sinne autoonsa. Koska se oli aivan niin semmoinen, voi sanoa, että, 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 että niin takuu varmoja juttuja välillä, välillä että, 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 että sitten kun se oli se varsinainen vika korjattu, minkä takia se remmi vinku, niin sitten meni päivä, Meni viikko, meni kuukausi, sattumen vuoski. Ja yleisin, mikä sitten tulee soitto, että laturi on rikki tai sitten vielä se, että tota, te olette nyt rikkonut sen laturin sen remontin yhteydessä. Tai vesipumppu vuotaa. Tai jotain ilmastoinnin kompuraa on jumissa tai jotain muuta. Niin se syy oli tämä tässä. Eli se, että tätä tatinaa on se koko laturi tai se kompressorin magneettikytkin. Tai, tai, joku muu siellä niin täynnä. Ja tämä ei lähde vedellä pesemällä pois, ei millään helvetillä pelkällä vedellä siis. Liuotin pesuainallakin mun mielestäni huonosti ja Bracklenilläkin huonosti. Et se oli niinku semmoinen, että oma normaali tapa oli se, laittaa se merkintä sinne ja sitten tota, sanoo asiakkaalle koittaa nätisti, että nyt sitten semmoiseen paikkaan, mikä tekee moottoripesuja, niin tosi äkkiä. Ja välillä se näki ihan, että sitä oli sumutettu suoraan laturiin sisälle esimerkiksi. Se tiesi, tiesi että tota, ei me kauan, kun tämä tulee takaisin. Et, et tätä, tätä ei siis kuulu laittaa auton moottoritilaan missään muodossa. Tätä ei saisi myydä edes autokemikaaliosastolla. Tämä kuulus oli jossain agripuolaa lukkojen takana ja sillä lailla, että niinku ensin pitäisi pitäis niinku kertoa, millaista osa niinku oikeasti meinaa käyttää. Mä oon tämänkin purkin niin yhden kaverini autossa takavarikoinut. Ja erittäin työläästi pessyt kyseisen auton laturia sitten, koska se oli sumuttanut se suoraan sinne joka paikkaa. Et, et, edes se suojelisi vähän, jos tätä ei myytäisi, kun semmoisen lukkosulapurki pienessä purkissa. Mutta pahimmat sankarit saatto sumuttaa tätä koko tämän tonkan sinne. Automoottori päätyy niinku sumeilematta vaan johonkin. Ja, ja tota, mun mielestäni ainoa, mihin tämä kelpaa, on se, kun niitä vanhoja, vanhoje, tota, traktoripyörittämiä vehkeitä ja vilja tota, myllyjä sun muiden niitä kangashihinoja, niin niihin kaadettiin aluperi siirappiin, niin täällä voi niinku korvat sitä, mutta on, se on ainoa, mitä tätä voi käyttää. Tätä ei laiteta autoon. Piste. Että tämä on, tää on niinku jotain niin, niin, kamalaa ja aiheuttaa niin paljon lisävikoja. Että se, että sillä saa sitä mahdollista jotain vinkunaa, mikä johtuu sitä rikkinäisestä kiristimästä tai löysästä remmistä, niin vähäksi aikaa pois, niin, niin tota, se ei ole niinku sen arvosta, että tätä edes suunnittelisi käyttävänsä. Että älkää ottaa tätä purkkia tota, hyllystä, paitsi jos olette jotain konepäiväihmisiä, niin sitten se on asia erikänsä.